Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt tietysti kun tulee sieltä CNN:stä näitä roskauutisia ja meidän ulkopoliittisen instituutin, tämä Marja Lindell jakaa meille kaikenlaista yksipuolista ihan tarkoituksella harhauttavaa tietoa tai olematonta tietoa tai sellaista, joka ei pidä paikkaansakaan edes. Eli hän yrittää rakentaa, että kauhea uhka. Trump on nyt uhka, Biden ei ole mikään uhka. Koko Yhdysvallat voi joutua sisällissotaan, jos Trumpi valitaan, ja sitten jos ei häntä valita, niin sittenkin se johtuu sisällissotaan. Aika hullua hommaa, koska eihän nämä mielenosoitukset, ei republikaanit ole siellä ylipäänsä riehuneet yhtään missään. Ei Trumpin vaalitappion jälkeen, eikä sitä ennen, eikä Trumpin hallinnon aikana. Kyllä ne on ollut vihervasemmiston Black Lives Matters, jossa nämä mustat muuten sen takia, eli Afrikan Amerikassa paljon ovat luopumassa koko epädemokraattisesta puolueesta, koska ne masinoi epädemokraattinen puolue heidän mielestään näitä mellakoita ja kaikkea tällaista vastustusta vastustaakseen vaan Trumpia ja republikaanien valta-asemaa. Niin kyllä se taitaa olla, että ne uhat kyllä löytyy enemmänkin sieltä epädemokraattisesta puolueesta ja Bidenin leiristä. Ja Bidenhan koko ajan pitää vihapuheita Trumpia ja republikaania vastaan. Ja sitten sanotaan, että ei kaikkia republikaaneja, mutta kyllä kuitenkin koko valta republikaaniporukkaa. No, se on oma juttunsa. Kyllä siellä on ollut ja osataan tämmöistä yksipuolista propagandaa ja meidän media suoltaa sitä noin vaan. Ja Marja Lindellille on annettu ulkopoliittisen instituutin erityinen asema kaiken maailman tämmöistä yksipuolista, sanotaanko roskaa suoltaa. Mutta kyllähän se The Guardian, tämä brittien vasemmisto roskalehti, niin siltähän löytyy koko ajan myöskin omaa juttuansa. Ja moni suomalainen ei tosiaan tiedä sen lehden vasemmistotaustasta ja sitä Ilta-Sanomat ja Iltalehdet ja Ylekin lainaa. Ja The Guardian on nyt keksinyt sen, että kun tämä konservatiivipuolue pääministeri Sunakin johdolla hallitus ja parlamenttiin tulee äänestys, kun Britanniakin on korvia myöten ongelmissa tämän maahanmuuton takia, koska se on ajat sitten karannut käsistä. Se aiheuttaa sosiaalisia kaikkia ongelmia niin laajasti, että hallituksen on täytynyt miettiä, että mitä hän sillekin voisi tehdä. The Guardian, eikä meidän media, puhuu maahanmuuton ongelmista Britanniassa yhtään mitään, ei Saksassakaan, oikeastaan missään. Oli pakko puhua tuolla Ruotsissa, mutta sekin oli vaan sitten niin kuin jengiväkivaltaa ja vaan tiettyä porukkaa koskevaa. Mutta siis semmoinen laajempi maahanmuuton aiheuttamat uhkatekijät ja kaaokset ja ongelmat, niitä ei meidän valtamedia käsittele, ei edes Tanskassa. Sitten vaan ainut huolenaihe on, että näiden maahanmuuton vastustajien kannatus, jos se kasvaa, niin ja heidät leimataan sitten automaattiseksi joksikin äärioikeistoksi. Vaikka siis sehän on ihan normaalia, että ihminen vastustaa sellaista maahanmuuttoa, joka aiheuttaa vain ongelmia. Mutta nyt tämmöisestäkin on tehty joku paha asia. Että on sitä mieltä, että maahanmuutto pitää olla sellaista, ettei se aiheuta ongelmia sekä maahanmuuttajille että kantaväestölle. Mutta nyt tosiaan niin tämmöinen Ruandan laki on nyt se ensimmäinen kokeilu, että saataisiin jotain muutoksia ihan aikaan. Eli ongelmana on se, että mitkä maat ovat loppujen lopuksi sitten turvallisia, kun nämä humanitaarisen tai elintaso olisi todellisempi sana, se on tämä vasemmiston käyttämä humanitaarinen, mikä ihme humanitaarinen se nyt on, jos haluaa elintasoa nostaa, niin se maahanmuutto, niin se on ongelma, kun ne turvapaikka
koko tämä turvapaikkalainsäädäntö ja koko tämä järjestelmä, joka luotu ihan toisiin tarkoituksiin. Ja niin kuin Soininvaara, vaikka on vihreä, niin sanoi, että kysymys ei ole mistään pikkujutusta, eikä ole kysymys, että tämä on niin kuin vääristynyt koko kuva, kun vastustetaan, niin kyllä hänkin vastustaa tavallaan perussuomalaisia, mutta kun perussuomalaisia vastustetaan, niin mitä ikinä perussuomalaiset sanoo, niin se pyritään niin kuin mitätöimään mediassa ja muualla. Niin hän sanoi, että sen takia, kun perussuomalaiset puhuu vain välittömästä maahanmuuton ongelmista, niin se ongelma on paljon suurempi. Puhutaan kymmenistä miljoonista, jopa lähivuosikymmenenä 100-200 miljoonaa ihmistä tulee sieltä Afrikasta ja muualta Eurooppaan. Eli käytännössä nämä muualta tulevat, muista kulttuureista, muista uskonnosta tulevat, vallottavat koko läntisen Euroopan. Ja he saavat siis äänioikeuden, niin he muodostavat hyvin nopeasti ratkaisevan enemmistön, tai ensin jo vähemmistön, joka vaikuttaa sitten enemmistön. Ja koko läntisestä maailmasta tulee sitten todennäköisesti muslimivaltakunta. Vallotus tapahtuu ilman varsinaisesti aseita, se tapahtuu ihmisten kautta, niin kuin mulle se egyptiläinen mies, meidän opas, kouluja käynyt ihminen sanoi, että hänkin on lähdössä Eurooppaan tai Yhdysvaltain vallottamaan islamin uskolle näitä alueita. No nyt siis Britannian hallitus pyrkii tekemään tällaisen ratkaisun ja Guardian tietysti esittää sitten mahdollisimman negatiivisen ja että rahaakin on jo mennyt, kun sitä on suunniteltu. Kyllähän siellä olevat työväenpuolueen hallitukset on tuulannut rahaa vaikka mihinkään, eikä koskaan The Guardian ole löytänyt niistä mitään pahaa. Siis The Guardian on enemmän siellä ihan äärivasemmalla kuin täällä vasemmisto- ja työväenleirissä. No joka tapauksessa, niin tämä Ruandan laissa on kysymys siihen, että nämä ihmiset lennätetään takaisin. Kun ne tulee Britanniaan, ne käännytetään ja viedään sinne Ruandaan ja siellä odottaa sitä turvapaikkakäsittelyä. Ja jos he saavat positiivisen, että he on turvaa tarvitsevia, niin he jäävätkin sinne Ruandaan. Eli eivät palaakaan sinne, koska on katsottu, että se Ruanda on siinä vaiheessa turvallinen. Eli se idea on nyt se, että lennätetään nämä ihmiset, tietysti se maksaa. Mutta jos te muistatte, että miten kalliiksi yksi maahanmuuttaja tulee, niin kyllä se lentomatka on paljon halvempi. Niin ne lennätetään takaisin näihin maista, mistä he tulevat, ja siellä käsitellään. Mutta valitaan tietysti sellaiset, että ainakin sillä hetkellä ne voidaan katsoa jollain lailla turvalliseksi. No tietysti nämä vihervasemmistopiirit on sitä mieltä, että mikään ei ole turvallinen, että kaikista maista, mutta sehän ei pidä paikkaansa. Eli kysymys on siitä, että onko se maa, missä ihminen on, niin onko se sen maan asukkaalle turvallinen? Ja missä se raja menee? Onko tämä ihminen jotenkin erityisesti vainottu vai onko hän ihan siellä normaalisti kansalaisten joukossa? Mutta tämä on niin kuin hieno ajatus, että ruvetaan sitä. Siis jotainhan pitää tehdä. Ja nyt sitten tästä The Guardian yrittää kaataa tätä hallitusta ja esittää kaiken maailman äärioikeistolaisia painoja ja kaikkea sellaista. Tämä on kyllä kummallinen maailma, että on vaan paha on aina oikeistolaisuutta ja heti se on äärioikeistolaisuutta. Muuta oikeistolaisuutta ei olekaan kuin äärioikeistolaisuutta. Mutta äärivasemmistolaisuutta ei ole missään. Ja yleensäkin ei ole edes vasemmistolaisuutta, vaan se on sosiaaliliberalismia. Jotakin liberalismia. Joka liberalismi taas oli tämmöistä markkinataloutta kannattavaa kapitalismia taloudellisessa mielessä. Ja tämmöistä varsinaista aateliberalismia, niin se Adam Smithkin oli uskovainen, oli hyvin harras uskovainen ja hänen niin kuin ideana oli se, että kuitenkin, että kirkko ja nämä uskonnot eivät kahlitse sitä työelämää ja tätä kilpailua.
että sitä mieltä hän oli. Ja hänellä oli se idea, että jos kilpailu on täysin vapaata, niin ne, jotka Jumala on valinnut, että ne on fiksuja, niin ne pärjää. Ja ne, jotka sitten ei pärjää, niin ne on sellaisia, että ne ei ole Jumala valinnut tai ne ei ole uskossa tai jotakin muuta. Mutta että kehtaavat, että vasemmisto vaihdetaan jonkin liberalismiin. Ja kun ei nämä vasemmisto on kaikkialla tunnettu, että ne pyrkii niin Amerikassa kuin muuallakin lainsäädöllä ja muulla rajoittamaan toisin ajattelijoita. Siis ei itse puolustaa mukaan vähemmistöjä ja vähän osasi mitä keksivätkään puolustaa, mutta he rajoittavat kaikkialla, missä vasemmisto on, niin voimakkaasti sananvapautta ja tämmöistä mielipiteenvapautta ja erilaisten näkemysten esille tuloa. Ja sitten he syyttävät toisia valtioita, jos vähäkään on niin sanotusti oikeistolainen, joka esimerkiksi yrittää kommunisteja karkottaa pois vaikka Unkarissa, kun siellä on kommunistien tämä oikeusjärjestelmä käsissä ja ne tuomarit olisivat siellä vaikka kuinka loppuun maailman, niin siihen kun yritetty puuttua, niin se onkin nyt sitten oikeusvaltion loukkaamista, että yritetään saada ne kommunistit pois sieltä, kun koko järjestelmä on täysin korruptoitunut. Eli korruptoitunut oikeusjärjestelmä, kun haluaa sen oikeusjärjestelmän korjata, niin on nekin yhtäkkiä rikkomassa tätä oikeusvaltioperiaatetta. Oikeusvaltioperiaate siis on, että korruptio pitää sietää. Joo, no se on tietysti oma kysymyksensä ja Unkarissakin on omat ongelmansa, mutta kun mitä mä oon siellä ollut, niin kyllä siellä paljon paremmin on asiat kuin monessa muussa maassa. Siellä on todella perhearvoihin ja perheisiin ja satsattu ja siellä on saatu syntyvyys nousemaan ja monia muita hienoja asioita. Kaikkiin liittyy tietysti myöskin varjopuoliansa ja negatiivisia puolia, mutta kyllä nyt sanotaan näin, että kyllä tässä Euroopan muissa maissa on paljon törkeämpää toimintaa kuin mitä Ukrainassa, niin Unkarissa monella eri sektorilla. Mutta tämmöisessä maailmassa me nyt elämme ja katsotaan, mitä näilläkin asioilla tapahtuu, mutta kyllä näitä keinoja pitäisi miettiä, millä tämä valtava vyörytys, sitä sanotaan, että se on oikeistolainen salaliittoteoria, jossa on puhuttu jopa tästä väestön vaihdosta, ja sitä ei kuulemma saa sanoa, en tiedä meneekö tämäkin nyt sensuuriin sitten. Mutta joka tapauksessa, jos Timo Soininvaarakin puhuu siitä ihan avoimesti, eli läntinen maailma, niin tänne on tulossa pidemmällä tähtäyksellä niin paljon väkeä, kun itse syntyvyyskin on kantaväestöllä vähentynyt, että tänne syntyy tilanne, jossa aivan uusi kulttuurit tulee, ja varsinaisesti siis islami on hyvin keskeisesti tästä Suomesta, ja muista tulee sitten islamilaisia valtioita enemmän tai vähemmän. Ja kun katsotte, minkälaisia ne islamilaiset valtiot on, niin ei se nyt kauheasti rohkaise tuohon kehitykseen, mutta vasemmisto, vihervasemmisto, viis välittää, kuhan kuulee kulttuurin muutosta. Mikä tahansa muutos siihen perinteiseen suomalaiseen ja muun kulttuuriin on tervetullut. Siltä se ainakin näyttää. Tilatkaa kanava, kommentoikaa ja pohditaan. Ja peukuttakin saa. Kiitos paljon. Hei hei.